Hei, tässä Radiopokosta ja kylän kuulumisiin. Aloitellani kyläasioista. Taas on rupattelemassa Marjovaaran kyläyhdistyksen puheenjohtajan Antti Antikaisen kanssa. Ja mistäpä muusta kuin kylähulluudesta. Yhteisen tekemisen ja ihmisten välisen kanssakäymisen piikkiin vannova kyläpäällikkö kaipovaa kylille uusia ideoita ja kehittäjiä. Semmoista tolokun tekemistähän sen kun olla pitää. Ira Potkosen lempiharrastus ovat etenkin erilaiset kakut toiveen mukaan. Omassa kotileipomossaan hänen käsissään syntyvät makoisat täytekakut niin lasten kuin aikuistenkin juhliin. Mikähän lienee tämän kesän trendituote ja mistä ideat uusiin resepteihin syntyvätkään? Millä ja seurana myös pikkuleipuri Lukas. Monia kuulijoita varmaan kiinnostaa, mitä Ilomantsin karhuvestareille tänä kesänä kuuluu. Ja entäpä näyttelyt? Taittaa ne Katri Valaan ovet kuitenkin avautuu. Myös kansallistalolla on vuosien hiljaiselon jälkeen vipinneen. Taisto on juttu seurana Vaara-Karjalan kulttuuriyhdistyksen töissä paiskiva Maarit Hämäläinen Koljonen. Ja radion äärelle teitä saattelemassa Eija.